Menettääkö armeijassa oikeasti lihakset? Oli ehkä semmonen asia, mitä mä eniten mietin, kun mä armeijaan lähdin. Tossa vajaa kuukausi sitten. Ja sen verran, mitä mä oon nyt tässä asiaa päässyt tutkiskelemaan siellä, niin treenaamaan pääsee lähes jokaisilla iltavapailla. Ellet sä nyt sit oo jossain viikon metässä, niin sieltä voi olla vähän haastava sali löytää. Mut kuitenkin niin mä oon päässyt nyt käymään noin 3-4 kertaa salilla viikossa. Tai okei, olisin nyt päässyt enemmänkin, mutta mä haluan pitää lepopäiviä. Isoin muutos, mitä mä oon siitä treenaamisessa siellä huomannut, on se, että siihen treeniin ei saa läheskään samanlaista tehoa kuin ihan niinku normiaidessa treenatessa, koska mulla on ainakin koko ajan aika vitullinen univaje. Unta tulee maks 5-7 tuntia per yö. Ja sit kun siihen lisätään vielä päivittäiset askeleet, mitä Intis tulee vähintään varmaan semmonen 15 tonnia päivässä, ainakin tässä alokaskaudella. Ja on siis vähän semmosia muitakin rankempia harjoituksia, mitä nyt ei normiääressä tulisi ehkä tehtyä. Niin se vähän syö treenitehoja. Joten sarjapainoja on ainakin vähän haastava kehittää. Ja sit jos sulla ei ole omat protskut mukana ja sä syöt pelkkää muken safkaa, niin sä et tuu yhtenäkään päivänä saamaan sun protskaa todennäköisesti täyteen. Mulla on aina omat protskut kyllä mukana, mutta mä veikkaan, että ihan kaikki mun lihakset ei tuu katoa Intin aikana. Mutta en kyllä myöskään usko, että mitään ihan älytöntä kehitystä tuun saamaan. Et kunhan siellä salilla jaksaa käydä ja katsoo vähän mitä syö, niin ylläpito on varmaan semmonen ihan realistinen tavoite, mihin siellä kannattaa pyrkiä. Mut joo, fiilistellään taas miten tää etenee ja katsoinko kaikki lihakset ja kiitti moi!